Seuraavana puhujana näytelmäkirjailija ja roolipelisuunnittelija Mike Pohjola, joka on siis myös kirjailija. Ja hän on julkaissut useita roolipelikirjoja ja luonut roolipeliteoksia museoihin ja taidefestivaaleille ympäri Pohjoismaita. Hän on myös ollut mukana perustamassa The Company Pita, joka voitti International Emmy-palkinnon sarjassa Paras interaktiivinen TV-palvelu. Kyseessä oli projekti, joka yhdisti perinteistä televisiota ja todellisuudessa tapahtuvaa roolipeliä. Pohjola kehottaa kaikkia sekoittamaan totta ja kuvitelmaa. Tervetuloa, Mike. Hei. Mun aiheeni on roolipelit yhteisöllisenä ilmaisuna, ja ehkä tämä suuri väite, jonka nyt tässä paljastan heti, niin on, että roolipelit on ainoa tai ainakin todellisin yhteisöllinen ilmaisumuoto, joka, jos ei varsinaisesti ole mitään autoria tai tekijää, vaikka vaatii yhteisön toteutuakseen, jota myöskään ei voi katsoa ulkopuolelta, vaan se siihen osallistuttava, jotta sen voi kokea. Mä oon luettelonut tähän muutaman tällaisen otsikon, tosin veikkaan, että olen monisanaisempi kuin kuvittelin PowerPointia tehdessäni, ja näihin kaikkiin ei paneuduta kovin tarkkaan. Mutta kerron lyhyesti, mitä roolipelit on, ja roolipelissä tapahtuvan roolin ottamisen ja identiteetin hahmottamisen suhteesta ja sitten roolipeleistä yhteisöllisenä ilmaisuna. Mä, jos aikaa jää, niin esittelen myös katvealueen LARPin, eli live-roolipelin, joka toteutettiin tuossa about vuosi sitten Kiasmassa ja Ateneumissa. Oletan, että täällä muutama ihminen tietää hiukan roolipeleistä, muutama ehkä paljonkin on itse harrastajia ja monilla on hyvin hämärä kuva ja jotkut ei ole ikinä kuullutkaan koko aiheesta. Mutta mä käyn lyhyesti läpi, mitä roolipelit on. Ne on tapahtumia, joissa jokainen osallistuja omaksuu jonkun toisen henkilön roolin. Eli kaikki leikkii, että ne ovat jotakuita muita kuin ne oikeasti ovat. Siinä mielessä ne muistuttaa siis teatteria, jossa näyttelijät leikkii, että ne on jotakuta muita kuin ne oikeasti on. Ja yleisö leikkii, että ne uskoo, että ne oikeasti on jotain muuta kuin näyttelijöitä. Sana roolipeli on erittäin huono sana, koska se ei kuvaa roolipelejä lainkaan. Se tulee englanninkielinen sanasta role playing game, joka joskus 80-luvulla suomennettiin näin. Parempi käännös olisi varmaankin roolin esittämisleikki. Mutta kyllä niissä on myös pelillisiä aspekteja. Esimerkiksi just tämä yhteisöllisyys, missä kaikki osallistujat luovat sen kokemuksen yhdessä. Joskus niissä on jopa jotain jonkinlaisia niin sääntöjä tai voittoehtoja niin kuin lautapeleissä. Mutta ensisijaisesti ne on tarinankerrontaa ja yhteiseen tunnelmaan eläytymistapahtumia. Ajatus on, että kuka tahansa voi roolipelata minkälaista hahmoa tahansa, ja se, että millainen on ihminen oikeassa elämässä, se roolipelin ikään kuin tällaisessa taikaympyrässä, niin se oikean elämän rooli ei vaikuta siellä mitenkään. Eli kaikkein surkein looseri voi pelata roolipelissä kuningasta, ja kaikkein karismaattisin johtaja voi pelata roolipelissä hullua tai hyljeksyttyä tai kerjäläistä, jolloin jokainen osallistuja myös sitten ajan myötä saa tällaisen aika suuren repertuaarin erilaisia rooleja, mitä on kokeillut elämässään. Ja ehkä myös sitten omaan rooliin arkipäivässä niin saa uusia ulottuvuuksia. Roolipelin erottaa monista muista tällaisista tarinallisista ja dramallisista ilmaisumuodoista se, että siinä ei ole ennalta määrättyä käsikirjoitusta, joka määrää kaiken, mitä tulee tapahtumaan. Tyypillisesti roolipelissä on ennalta määrätty käsikirjoitus, joka
kertoo aloitustilanteen, kertoo millaiset henkilöt ovat paikalla, mitä kukin yrittää tehdä ja saada aikaan. Ikään kaikilla hahmoilla, kaikilla roolihahmoilla on joku nuoli, mikä osoittaa johonkin suuntaan, mutta ei ole valmiiksi päätettyä, että tuleeko se pääsemään sinne, mihin se on menossa, ja mitä kautta se sinne loppujen lopuksi pääsee. Usein nämä hahmojen päämäärät on ennalta suunniteltu niin, että ne on keskenään ristiriitaisia, ja kaikki ei voi saavuttaa omiaan, ja sitten ne asettuu vastakkain, ja draama syntyy tästä konfliktista. Mutta konfliktin lopputulosta ei ole ennalta määrätty, vaan se nimenomaan yhteisöllisessä improvisaatiossa ja hahmoihin eläytymisessä niin paljastuu. Tällainen perinteinen tarina voisi olla jotenkin tällainen, että tämä hyvin pieni aspekti perinteistä tarinaa. Hamlet haluaa kostaa sedälleen Claudiukselle, mutta viivyttelee. Ja tarina etenee ennalta määrättyä polkua vääjäämättömään loppuun, jossa molemmat kuolee. Interaktiivinen tarina, jota en tarkoita roolipelejä, mutta esimerkiksi netissä tapahtuva tämmöinen klikkailu, tarinankerronta tai tietokonepeli, niin voisi olla näin, että Hamlet tapaa Claudiuksen ja hautoo kostoa, mitä hän tekee. Kostaako hän, viivytteleekö hän, aloittaako hän keskustelun, lähteekö pois, pyytääkö anteeksi, antaako anteeksi. Vaihtoehdot on ennalta määrättyjä, ja sitten pelaaja tai tarinan kokija voi valita jonkun näistä. Roolipeleissä tämä on viety vielä astetta eteenpäin niin, että aivan mitä tahansa saattaa tapahtua. Yhteisöllisessä roolipelitarinassa voi ajatella, että okei, sä olet Hamlet, sä olet Claudius. Hamlet haluaa kostaa Claudiukselle, joka on tappanut Hamletin isän. Mitä tapahtuu? Ja mitä tahansa saattaa tapahtua. Kukin osallistuja voi itse päättää, mitä hän tekee ja mitä hän reagoi toisten osallistujien toimiin. Ja sitten tarina menee johonkin uusille urille. Ne ensimmäiset lähtötilanteet on usein käsikirjoitettu ja hahmojen ennakkoasenteet, mutta sen jälkeen syntyy uusia tilanteita, joita ei ole tapahtumajärjestäjät voineet mitenkään ennakoida. Siinä on parit ninjat. Roolipeleillisesti on harvinainen aihe, mutta viehettävä. Roolipelaamisen syitä on varmaan yhtä paljon, jos enemmänkin kuin roolipelaajia, ja jokaisessa tapahtumassa voi olla erilaiset syyt innostua siitä. Mutta usein on hyvin tällaisia samantapaisia syitä kuin miksi käydään teatterista, miksi katsotaan televisiota tai miksi kerrotaan tarinoita. Roolipelaaminen on kivaa, siinä voi elää hetken pelin maailmassa, joka on erilainen kuin normaali maailma. Siinä voi kokea jännittäviä tapahtumia yhteisöllisesti ja ylipäätään kertoa tarinoita yhteisöllisesti. Siinä syntyy jännittävää draamaa. Tavallisessa elämässä usein joka päivä ei ole mitään elämää suurempia konflikteja ja kohtalotilanteita. Roolipelissä voi hyvinkin olla, koska pelataan juuri sitä päivää, joka on kaikkein kiinnostavin. Tavallaan se on korostettua tai kohotettua todellisuutta. Ja monia viettää myös tällainen ihan simppeli pelillinen ongelma, strategiset ongelmat, taktiset ongelmat, poliittiset ongelmat. Hahmoni haluaa kuninkaaksi, miten hän onnistuu siinä. Ja ainakin mulle itsellä kiinnostavimpia puolia on se, että saa jonkun roolihahmon, joka on todella erilainen kuin mä itse, ja miten mä pystyn eläytymään siihen ja samastumaan sen hahmon luonteeseen ja maailmankuvaan ja tavoitteisiin ja näkemään asiat hänen silmiensä lävitse.